Tervetuloa Facebookin uuteen natiiviin sisältömaailmaan, tai kuten Facebook sitä itse kutsuu, instant-artikkelien maailmaan. Somejätin luoma instant-artikkeli on mielestäni vain luontainen kehitys. Kuluttajien keskittymis on nimittäin kultakalaakin huonompi, ja applikaatiota selaillessa jokainen sekunti merkitsee miellettyyn kokemukseen huomattavasti. Siksi Facebook onkin linjannut asian niin, että instant-artikkelit lataavat välittömästi, eivätkä siis noin 8 sekunnin viiveellä. Tämä on mielestäni huomattavan hyvä muutos aikaisempaan. Instant-artikkelit tarjoavat myös uuden tavan lukea ja kokea sisältöä. Artikkelit ovat rakennettu suoraan Facebookin omaan applikaatioon ja vaikka linkit näyttävät lähes identtisiltä, aikaisemmin feedissä nähtyihin muutos sisältöpuolella on kuitenkin valtava. Kun avaat uuden instant-artikkelin, muutokset ovat huomattavissa ja selkeät. Facebookin oma brändäys on poistettu ja tilalle on jäänyt vain selkeä call to action sisällön julkaisijan omalle sivulle. Artikkelin yläosassa ei ole navigaatiota muihin sisältöihin, vaan se on siirretty artikkelin alaosaan. Ja jos navigoit tätä kautta toisen artikkelin, huomaat, että palaat menneisyyteen latausaikan suhteen, sillä instant-artikkeli on toistaiseksi vain yhden sisällön kokonaisuus. Applikaation yläosasta löytyy Share-nappi, joka sallii artikkelin jakamisen Facebookiin, Messengeriin, suoraan Twitteriin tai vaikka Pinterestiin. Myös Instant-artikkelin kuvat ovat mielenkiintoinen kokonaisuus. Click to Expand-kuvat ovat klikattavissa suuremmiksi ja niitä voi katsoa tarkemmin kallistelemalla puhelinta vasemmalle tai oikealle. Kuva seuraa mukana. Muita muutoksia ovat sisällöntuottajien oma mahdollisuus tarjota ja myydä display-mainontaa. Tällä hetkellä tilanne on se, että Facebook ei näistä ota mitään osuutta. Oli miten oli, tämä tulee varmasti vahvistamaan Facebookin osuutta muun muassa uutiskulutuksen suhteen. Instant-artikkelit tulevat myös parantamaan käyttäjäkokemusta. Itse jää mielenkiinnolla odottamaan, miten tämä tulee vaikuttamaan kuluttajiin ja sisällön tuotantoon, mutta toistaiseksi ainakin oma mielikuva muutoksesta on hyvinkin positiivinen.